Joo. Tossa on vähän konetta. Joo, tossa on vähän... Joo. Täällä on vähän... Mitäs tää nyt on? Emo-levy vähän. Mitäs tää nyt? Noin, sinne meni. Pari muistikampaa. Tuollakin on muutama. Ja tuollakin on muutama. Siinä on tuulettimia vähän. Tässäkin on tuulettimia. Vähän äänikorttia. Äänikorttia joo on. Joo, toista äänikorttia. Mitäs täällä oli? 3. Ratseritarra ja nettikortti. Joo, ei sit sen enempää. Mitä muutin näet? Tossa on vähän Intellitarraakin. Ei vittu, Xerokolaa! Rikolle terveisiä. Sitten jotain randomia laseja. No ei kyllä niin paljon kuin Pukamoni. Pukamoni on ihan vitusti varmaan niitä laseja. Vittu vois väliin viedä niin jonnekin muualle niitä. Jotain hiirtä. Vähän tuuletinta. Sitten mitäs vielä voisin näyttää? Tossa on jotain random näyttöä. Näyttist. Joo. GG.